kerran me käveltiin semmoinen porukka, Mirja Airas, Hannu Väisänen, Pekka Nevalainen ja mä. Käveltiin huvilla kadulla, niin silloin yhtäkkiä tuli pilveraosta semmoinen auringon säde, joka osui meihin. Niin silloin meistä tuli ryhmä. Oltiin vitsailtu siitä, että mun mieheni kuulokkeet päässä kuunteli aina jotain pahia ja me keksittiin, että juu, että pannaan, että on the record singers, että häiritään sitä äänilevyn päälle laulamalla, niin että jos se kuulokkeiden läpi kuuluisi, jos me siinä vieressä lauletaan, niin vitsailtiin tässä sillä reissulla, niin me pantiinkin sitten sinne, jätettiin se on the pois ja pantiin record singers siihen. Mä tutustuin Outiin Ateneumin raamattupiirissä ja olin aivan syvästi järkyttynyt siellä, Outi itki ja siltä riippui sinne kirkas siimä näin. Ja mä olin aivan järkyttynyt ja samalla niin kuin kiehto kovasti tämä. Ja sitten Kaskipuron luokassa niin tavattiin ja siellä siis nämä Outin jutut sitten oli niinku semmoista, että ei ole koskaan ennen kuullut ja en mä pyrkinyt mitenkään hänen seuraansa en ollenkaan. Mutta en mä ymmärrä sitten, mistä mut palkittiin niin, että mut jotenkin hyväksyttiin siihen seuraan sitten. Mä jossain vaiheessa ihan asuinkin siellä Katajanokalla ja jollain lailla mä niinku pääsin siihen mukaan siihen. Että sehän oli mulle ihan valtavaa, kun mä olin ollut aivan siis tynnyrissä kasvanut. Sitten kerran yksissä avajaisissa oli semmoinen pitkään semmoiseen telttamaiseen marimekkoon pukeutunut. Ja en kyllä ymmärtänyt, onko se mies vai nainen. Ja sitten toisaalta niin kuin ne kasvot, että tuntui, että se olisi niin kuin minä itse. Siis ne oli niin tutut. Ja sitten mä jotenkin pääsin tietämään Outin kautta, että se on se Hannu Väisänen. Ja eihän Hannulla kämppää sitten ollut ja hän pyysi, että jos voisi silitysrautaa lainata, että hänen täytyisi lakanoita. Ei kun jotain silittää, mä sanoin, totta kai, että mun vanhemmat ei kotona niin saa lainata, mutta hän sitten siirtyi sinne jollakseen silittelemään. Kun mun vanhemmat oli kerran poissa, sitten kun vanhemmat tuli, niin he hiljaa hyväksyivät luullen, että tämä johtaa avioliittoon. Isä ilta teillä aina sanoi, että mahtaako silloin olla minkäänlaista ideaa tai aavistusta tuosta, että mistä me löydettäisiin Mirjalle aviomies? Ja hän on sanoi, että pannaanpas korvan taakse. Siinä on pähkinä purtavana. No Hannu mä tapasin sitten, kun mä jäin yhdeksi ylimääräiseksi vuodeksi taideakatemian kouluun grafiikkaan. Ja Hannuhan opiskeli grafiikkaa. Se oli niin kuin sen pääaine. Niin sitten me oltiin se yksi vuosi melkein joka päivä sitten tekemisissä. Ja mä luulen, että siinä... Ja Hannu oli sitten tavannut Outin. Ateneumin tiloissa Outi teki, veisti mun päätä. Varmaan koko talvi ja sitten se kaatui ja lässähti. Sitten ei tullut mitään, mutta silloin me tavattiin aina, kun se teki sitä päätä. No Mirja oli hän oli Outin hyvä ystävä. Ne oli ollut tässä taideteollisen iltalinjalla niin yhdessä siellä Kaskipurokoulussa. Niin mä luulen, että silloin sit varmaan ehkä näitä esityksiä alkoi enemmän tuleekin. Mirjan kanssa me alun perin tutustuttiin Kaskipuron koulussa ja me tiedettiin jokainen siis vireet toisen elämässä. Me Mirjan kanssa erikoisen hyvin tutustuttiin. No sitten kun Hannu tuli perheeseen, niin sitten ne tutustuivat varmasti vähintäänkin yhtä tarkasti. Meitä oli neljä ja sitten me ruvettiin sitten tekemään tämmöisiä, että meidän kaikkien perheissä oli tämmöistä sketsitouhua, että ollut, että oli näytelty lapsina ja sitten me
ruvettiin näitä, että me mentiin esimerkiksi, jos Malta tuli joku taiteilija Helsinkiin, niin mentiin sinne avajaisiin ja laulettiin ja tehtiin sille hauskat avajaiset, niin että kun ne usein orpona, me oltiin koettu semmoista, että ne tunsi itsensä orvoksi ja oli vähän yleisö ja semmoista. Pikkuhiljaa nämä taiteilijasysteemit niin rupesi tilaamaan meiltä kaiken maailman. Että oltiinhan me Norjassakin ja Ruotsissa ja tuolla modernissa museossa ja niin edespäin ja eri paikkakunnilla. No mä epäilen, että jos se nyt tuli jollain tavalla suosituksen juttu tai silleen, niin sitten, että siinä oli nimenomaan, se oli hauska. No se oli just se, että tämä, siis Marja-Leena on niin kuin nuori ehkä neito, ja sitten asessori on vanha ukko, jolla vielä oli vatsaa, ja sitten hän niin kuin tiedoillaan, taidoillaan, mahdollisesti rahoillaan mukaan niin kuin hurmaa Marja-Leenaa, luennoi Marja-Leenalle ja kertoo hänelle sitä, näitä kokemuksiaan ulkomailta ja tietojaan jakaa. Ja sitten assessori tulee siihen, luulee, että hän on nyt jo, niin kuin Marja-Liisa on jo hänen. Mutta tuleekin maisteri, joka sitten hurmaa nuori maisteri, joka hurmaa sitten Marja-Leenan. Ja että mitä siinä sillä aikaa sitten tapahtui, kun mä olin säkkissä, sitä mä en tarkkaan muista. Mutta sen mä muistan, kun toi Adam Fischer, se lauloi, suomeksi se kuitenkin lauloi, että mitä säkissä on? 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 Ja sitten mä olin siellä ihan tukehtumaisilla niissä säkissä. Ja Hannu taas oli aivan niin kuin se nuori maisteri niin, kuin, niin valloittava. Ja no en mä tarkkaan muista, miten se päättyikään ja muuta, mutta se oli just siinä mielessä järjestetty, että just tämä Adam Fischer. Ja hän sitten minun ystävän, saksalaisen ystävän kanssa meni naimisiin. Sitä vaan ruvettiin, että ruvetaan tekemään tällaista. Ja kai se Hannu oli se, aina keksi jotain ja sitten ruvettiin. Ja sitten se, että mehän laulettiin niin paljon yhdessä ihan tuolla lailla, ihan aina. Et siitä se niin kuin syntyi ja sitten keksi. Hannu kertoi kaikkea ja jutteli ja ja sinne alkoi niin kuin kutoutua siitä, että en mä voi tiedä, että miten ne on niin kuin, se, jotkut instituutiot on syntynyt. Että Hannuhan niin kuin työskenteli siinä minun huoneessa. Eihän meillä ollut yhtä aikaa hänelläkään ollut sitten. Hänellä oli siinä ne vehkeensä siinä pienessä huoneessa. Se oli koko ajan sitä jonkun kertomista. Se Hannulla oli hirveän hyvä taito siinä, että saattoi olla mitä surkein sää, vaikka oltiin Oulussa oikein pakkasessa ja pimeydessä ja näin, niin sitten vaan jossakin näkee jotain, sitten se alkaa siitä kehrätä semmoista juttua. Että sitä se oli just se kaikkein hauskin, mitä mulla on ollut. Niin se, että se arki niin kuin punoutui semmoiseksi. Se oli jostain napannut radioselostuksesta tällaisen lauseen, että kaikilla juoksijoilla oli nenä, liina, päähine. Sitä me improvisoitiin niin kuin neljääänisesti sitten. Pekkakin, niin se oli ihan loistava siinä. Siis tämmöinen, että vaikka ilmaari, pilvinen ja tuulinen, oli useimmilla juoksijoilla nenä, liina, päähineet. Niin tämmöinen, ja kaikki me neljä. Ja sitten se niin kuin ihmeellisesti aina onnistui sillä, että ne lomittu ne äänet ja aina niin kuin tuli se kliimaksi ja sitten taas siinä. Se oli aivan ihan niin kuin taikaa. Mä olin sen sanan saanut tuolta yhdestä, mä luin noita, tai piirsinkin urheilijajuttuja, niin siitä Jukolan Suomen keiheskunnia semmoisesta kirjasta. Kyllä ihmiset piti niistä ja tuli mielellään katsomaan. Kyllä, siis siinä Outilla, siis siellä oli niin kuin pari 30 ihmistä sattu olla näissä tilaisuuksissa. No joo, tällainenhän perinne kanssa oli niin kuin
kuin sodan jälkeen, kun jos olisi ollut tanssit, niin olisi joutunut maksamaan veroa. Mutta sitten kun oli ohjelmallinen illanvietto, niin niistä ei joutunut maksaa veroa niin paljon. Niin kaikkien tanssien alussa oli ikään kuin jotain ohjelmaa. Että tämä jotenkin tällaisenkin traditiin voisi kaivaa. Kyllä ne oli suunniteltu etukäteen, mutta ei ollut niitä ollut mitenkään välttämättä harjoiteltu. Sitä tuolla jotenkin, mä luulen, että Hannu halusi enemmän kirjoittaa ikään kuin näytelmiä. Ja niissä oli sitten, ne oli vähän tuollaisia pidempiä juttuja. Niissä oli niinku vuorosanoja ja juoneja ja muuta. Mutta Outi ja Hannu oli vaan niin energisiä ja tarttui aina tilaisuuteen. No Outihan on sitten taas tuommoinen valtavien puitteiden ja niinku, että hän niinku luo tuommoisia valtavia juttuja. Ja jos meillä oli joku hassu, niin hän heti, että näin ja nyt se toteutetaan ja näin. Ja sitten otti aina muka heti aina todesta, niin jos jotain hassua sanottiin, niin se heti, että hyvä, ihana, ja sitten heti, että tämä toteutetaan siellä ja siellä, pidetään semmoinen ja semmoinen. Tule, niitä ideoita tulee tietysti kaikille, niin sitten kun me vaan juteltiin, niin me kehiteltiin niitä sitten, että sitten tuli ihan solkinaan. Ja mulla oli sitten näitä matkakokemuksia, joista he muokkasivat kaikenlaista aika jännästi. Meillä on kaikilla myös sit nämä Itämaan harrastukset. Silloinhan myös alkoi tämä postmoderni ajattelu. Niin sitä mun oli helpoin ymmärtää niin kuin buddhalaisuuden kautta. Että Andy Warholinkin niin kuin haluaa maalata kuin kone. Niin kuin musta meni jotenkin yhteen tällainen niin kuin, tällainen epäpersoonallinen hävittää oma persoona, että ei sitten tarvitse olla kiinnostunut ollenkaan. Mutta siitä on vaan seurannut jatkuva identiteettikriisi. Se oli sillä tavalla, ei mikään intensiivinen ohjelma eikä tavoite. Että kuviteltiin, että kun ne menee kappeleen ravintolaan, niin ne pystyy siellä näkemään kaiken sen, mitä meidän näytelmissä, kun niillä on, niin kuin, että se oppivat tarkkailemaan sitä jollain tavalla absurdia elämää, mikä meitä ympäröi. Mutta sitten meidän yleinen suhtautuminen politiikkaan oli varmaan aika vapaamielinen, että sen kun on mitä on. Kokeiltiin rojalismia, tyrannia ja demokratia. Me hylättiin hetken kättelyssä, kun eihän semmoista ole. Niin, mutta sitten tyrannia me päädyttiin, niin että kun joku oli tyranni siinä porukassa, niin sitten toiset teki vasta rintaliikkeen ja pääsivät itse tyranniksi ja vuoron perään sitten niin kuin joku tyrannisoi koko porukkaa esimerkiksi, niin meistä se oli hauskaa ja niin edespäin.
No ei se ainakaan mitään No kun ei ollut mitään pyrkimyksiä, ei ollut mitään ohjelmia, mutta ei ollut myöskään mitään rajoituksia silleen, mitä ei olisi voinut tehdä. Miksei anarkia siinä mielessä? Et se oli erittäin spontaania ja vapaata ja niin kuin myös vapaata kaikista päämääristä. Eli ei ollut mitään rimaa sit myöskään. Niin kuin, ei voinut epäonnistua. Se oli varmaan ensimmäiset tällaiset rajatiedon messut tuolla Steiner-koululla. Ja mä en tiedä, minkä vuoksi Outi sinne halusi mennä, mutta joka tapauksessa siellä me oltiin, mutta mä en muista, esiinnyttiinkö me muut, vai pitikö Outi vaan jonkun puheen. Mutta sen mä muistan, että siellä on joku vanha anarkisti puhuu anarkismista ja puhuu ja Outi hermosto, se halusi päästä jo esiintyä. Se meni ja otti sen vanhan ukon niin kuin vaan syleilyynsä ja poisti lavalta ja alkoi kunnon anarkisti, tai siis näytti mitä anarkia on ja sitten piti puheen. Oltiin tuolla Sotkamossa kesänäyttely ja sitten se oli niin kuin Outi oli pyytänyt minut mukaan, se on tuon Tuomo Sepon järjestämä, niin sitten siellä oli avajaiset, me oltiin niin kuin kunnan vieraita kaikin tavoin, meillä oli siellä Katinkulassa oikein huoneisto ja kaikki oikein ihan virallisesti kunnan näin. Ja sitten oli niin kuin juhlalliset kunnan järjestämät avajaiset, jossa kunnanjohtaja pitää pitkän puheen. Ja sitten mä en muista, oliko ihmisiä sovittu, mutta kyllä mä en tietenkään yllättynyt, että Outi alkoi sitten yhtäkkiä niin kuin itkuvirren muodossa vastata siihen kunnanjohtajalle. Ja se puhui siinä itkuvirressä niistä Tuomo Sepon kahdesta koirasta, niistä Tiibetin spanieleista, että nimet oli Emil ja Gretchen. Ja Emil ja Gretchen ja Emil ja Emil ja Gretchen. Se oli muun muassa toi Veikko Huovinen. Ja hänkin ahdistui niin, että hän kääntyi selin ikkunaan päin, koska ja toi sitten kunnanjohtaja niin kuin minulta, että soitetaanko ambulanssi? Ja mä vaan hymyilin ja Tuomo Seppo oli niin kuin patsas, kun eihän hän yllättynyt siitä, kun tunsi Outin. Niin Outi sai jatkaa ja ihmiset huomasivat, että eihän kai mitenkään mitään kohtausta ole. Ja en mä muista, miten se laukesi siinä, mutta sitten kai jotenkin lopuksi kuitenkin niin kuin hyväksyttiin se. Mutta se oli siis aivan, että ihmiset oli aivan hädissään siinä kyllä. Ja se kesti. Se on kyllä kiinnostavaa. Olisi tietää enemmän siitä, että mitä Outilla oli mielessä. Miten paljon se tiesi, niin kuin, mitä Yhdysvalloissa tapahtui. Mä muistan kyllä kerran Inari Kruunin selvittäneen Outille, olikohan se nyt Vitoa Kontin performanssi, missä se oli niin kuin oli tila, jossa oli niin kuin paljon lattia ja se oli siellä lattian alla ja masturboi ja Inari Kruun oli hirveän niin kuin närkästynyt ja tästä. Mutta en muista mitä Outi ajatteli, tuskin se kovinkaan närkästynyt ollut. Mutta missä määrin Outi tiesi näistä muista esityksistä, mutta joo, ne Jyväskylän kesä ja nää, että Outi oli kyllä tietoinen, että tällaista tapahtuu. No, happeningissä mä olin kovastikin mukana jo heti alkuun, kun semmoinen oli se Ken Dewey tuolta Amerikasta tuli, semmoinen lentäjä tuli tuonne Jyväskylän kesään. Niin mut, kun mä olin siellä töissä, niin mut suorastaan pantiin sinne hänen apuriksi. Ja Inarin kanssakin me järjestettiin siellä semmoinen näyttely, että kaikki ihmiset sai tulla maalaamaan. Me kutsuttiin joka firmasta kaksi ihmistä ja sitten pohjustettiin 100 metriä työtä, niin avajaisissa oli 2000 taiteilijaa. Silloin justiin me pantiin toimeksi just tämä, että kaikki
kaikki on taiteilijoita. Siitä mä sitten tämän nuhteita sain. Mm. Mä muistan vielä, kun mä olin just käynyt New Yorkissa ja siellä oli performanssikäsitettä, jota mä en ollut millään tavalla niin kuin itseeni, että siellä niin kuin puhuttiin semmoista ilmiöstä. En mä sitä niin kuin laskenut siihen meidän tekemisiin, vaikka kyllähän meillä saattoi olla esitelmiäkin ja mitä vaan, mutta se, no, mutta tuo on minusta hyvä, hyvä yksinkertainen nimitys performanssille, tempaus. No se, siinä sitä ollaan. Mä ennen kaikkea niin joudun siihen tsekkiläiseen porukkaan sitten mukaan, niin sitten se oli ihan fantastinen. Se oli Crusader School for Pure Humor Without Joke. Eli puhtaan huumorin koulu, niin siitähän, että mehän oltiin Pekan kanssa sillä eka retkellä varmaan yhdessä silloin, mutta mä sitten siihen Steglikkiin tutustuin, niin me kun lähdettiin juoksemaan sinne, silloin oli kato venäläiset oli tullut ja hän teki siitä just hirveästi pilaa lähdettiin juokseen päin seinään, niin silloin heti ovi aukesi ja sitten aukesi seuraava ovi kanssa, niin kuin, että me kukaan voinut arvata, että me ollaan tulossa sieltä. Ja sitten kun me oltiin kolmannen portin läpi menty, niin että ne oli auennut just kun me oltiin tultu siihen kohdalle, niin sitten me pysähdyttiin ja tervehdittiin, että we are normal. Semmoinen on mysteeri, mutta niin tapahtuu aina silloin tällöin. Niin meidät ristittiin kyllä undergroundiksi kanssa. Ja sitten kun tuli tämä fluksus, niin kanssa sitten ihan arvaamatta, tietämättä, niin me oltiin tehty juuri sitä samaa, mitä se fluksus teki Euroopassa. Ja no taidehistoriasta on kiva löytää jotain, ja sitten Suomen taidehistoriakin näyttää jotenkin sankarillisempana, kun siinä on, ei ole aukkoa tässä, että se täyttää ison aukon. Niin kuin. Mutta yksi näitä Ootin aforismeja oli, että record singers väärentää historiaa. Tämä Suomi on niin pieni ja säälittävä provinssi, että toisaan näyttää niin kuin taidehistoriaa. Tai Suomen taidehistorian paremmalta kuin se onkaan. Eihän ne ole mitään meidän esitysten rinnalla. Mä en oikein tykkää semmoisesta performanssityöstä, niin jos on joku semmoisia, että siinä on joku juju ja semmoista. En mä ymmärrä niitä ollenkaan. Eihän se, missä mä oon ollut mukana, niin nyt ollut niin, ne oli vähän semmoista leikkiä ja hauskanpitoa, ettei ne. En mä ymmärrä sitä oikeaa performanssitaidetta. Outi kai siitä enemmän ymmärtää. Se, että sitä nyt sitten sanotaan performanssiksi, niin se nyt on aika, että ne oli enemmän sketsityyppisiä, mutta niin kuin mun äitinikin jo, niin kyllä ne oli aitoja performansseja, ne semmoisia spontaania reaktioita tilanteeseen yleensä ja siinä sitten syntyy niiden ympärille myöskin tämmöisiä visuaalisia filosofisia teorioita, mitä tahansa. Kyllä jotkut on, kyllä ne voi hyvin niin kuin luokitella performanssiksi, ei siinä mitään. Mut jotkut oli enemmän performansseja, jotkut oli ikään kuin näytelmiä. Me oltiin Syysjärvellä, niin siellä löytyi kalliosta kolo, niin me tehtiin siitä luola. Ja katettiin se päältä ja alle pantiin nuotio sinne maahan ja se peitettiin sammalilla, niin sieltä tuli savua ylös. Ja kun se oli se ritilä, minkä päälle mut pantiin istusmaan ja mut peitettiin sammalille, niin se savu tuli sieltä alhaalta niin kuin minun sammalten läpi, niin näytti, että minä savuan. Että mä vaan niin kuin mukauduin aina, että yritin pysyä kärryillä, että mitä tapahtuu, ja sitten yritin olla niin kuin jollain lailla. Kyllähän Hannu teki usein semmoisia suunnitelmia, ihan kirjallisia.
Just muistan, kuinka se kirjoitti Bar Iskmenin laulumailla. Mutta sehän oli ihan taianomainen ympäristö siellä Syysjärvellä, että se on jo ihan ihmeellinen paikka. Et se on jo ne, ei tarvitse muuta kuin se, että Bar Iskmenin laulumailla ja sitten näkee ne, niin siitä jo syntyy se. Mulla oli aina vaan se, että miten mä itse selviän siinä. Siitä mulla vaan oli huoli, mä en välittänyt mistään muusta. No se, että Hannu on niin valtavan eloisa ja tuommoinen, niin että pysyä nyt siinä rinnalla sitten jotenkin, niin sehän sen loi tietysti. Mutta kyllä, siitä huolimatta oli kyllä hauskaa ihan vaikka olikin koko ajan huoli omasta osuudesta. Ootili Hannu Maanilla kauhean tarve esiintyä myös. Et ehkä se riitti. Niin kuin mulle se oli vaan normaali elämä. Että mä olin jo silloin, kun mä olin ollut tuolla taideakatemiassa, niin mä olin tehnyt näitä omia performanssejani sille porukalle. Ja yksi mä olin saanut jo vissiin taidehallissakin varoituksen jossakin, että älä tuu tänne nyt ja niin edespäin, että kun mä aina jotakin teen. No kyllähän me siellä tehtiin Hannun kanssa semmoinen, että olisiko se ollut vasta sen jälkeen, että me revittiin sydämiä, ostettiin sian sydämiä ja revittiin niitä ja oli semmoinen punsenlamppu, millä vähän käristettiinkin niitä sitten, niitä sydämiä ja sitten, mut niissä oli vielä ne aortat oli, niin niihin ruiskutettiin ketsuppia ja ruiskutettiin sitä ketsuppia sieltä sydämistä ihmisten päälle. Sitten me laulettiin Okerilta opittu laulu, että rip rip räikäys, sydänveri vuotaa, rip rip räikäys, sydänveri vuotaa. Se oli jonkunlainen rakkaus. Rakkausesitys sinne, ne jopa spriikeittimellä grillas sydäntä, mutta oli jotain hassuja asuja, mutta en mä sen tarkemmin muista, miten se esitys meni. Meillä oli iso oopperaesitys, Hannu oli sen masinoinut, se kertoi ikään kuin Hannun siitä elämästä silloin, kun se joutui matkalaukku kädessä. Sillä ei ollut mitään vakituista asuntoa, se oli paikasta toiseen, niin se esitettiin siellä Jollaksessa Airasten Mirjan kotona ja se oli niin kuin tällaisessa uima-allastilassa. Et lopulta me kaikki kaaduttiin sinne uima-altaaseen. Et siinä laulettiin paljon, se oli ooppera. Muutamat juhlat sitten meillä pidettiin siellä Jollaksessa, niin siellä oli uima-allaskin, joka sitten myöhemmin homehdutti sen talon, niin oli semmoinen, että 50 arkkitehtiä oli kerran ja sitten meillä oli uima-allas opera, jossa sitten niinku, jossakin areassa sitten kaaduttiin sinne veteen ja niistä tuli niin valtavan suosittuja sitten, että jotkut oli niinku, siitä ihan taisteltiin, että ketä sinne kutsutaan, että en mä tiedä, miten ne sana levisi, mutta busseilla ne tuli kyllä. Ei me mitään muuta kuin ajateltiin vaan sitä, että miten me itse näytellään siellä sitä operaa ja näin. Ei me välitetty mistään muusta, mitä ei mistään tarjouksista tai muusta. Jos tuli tarjouksia, sai olla, mutta se ei niinku kuulunut meille ollenkaan. Ja me vaan ajateltiin sitä operaa ja sitten sitä, että mahdollisimman paljon kodittomia ja ihmisaarteita tulisi mukaan. Että mehän yritettiin niitä, sillä lailla kulutettiin hyvinkin paljon aikaa, että niitä ihmisaarteita yritettiin koota Hannun kanssa. Siinä oli vähän hassu kriteeri yksi, että niiden piti olla vaakoja siis tähtimerkiltään. Miksi? No koska Hannu ja Outi on vaakoja. Ja niin kato, kun meidän tavoitteeksi tuli sitten ton erikoisesti Hannun kanssa, päätettiin hankkia Mirjalle puolisosi niillä, niin meillä oli 7 häät, me pidettiin semmoiset koehäät ja hankittiin niitä uusia puolisoita Mirjalle. Ja mistä noiset sai sen idean, että häät pitää järjestää siis, että kun, no mulla oli Saksassa poikaystävä
Ja kun ei sitä, ei tullut, meidän ruveta tulemaan häitä, niin sitten, että pidetään mulle tekohäät, niin kuin leikkihäät. Ja sitten otetaan hääkuvia ja sitten lähetetään sille mun poikaystävälle, niin kuin, että pelotellaan sitä tai että näin nyt tässä kävi. No, se Hanno oli sitten jo valinnut mulle miehen. Se teki niin kuin käytävän ja mä muistan, että meidän piti mennä siitä käytävän läpi ja jonkinlainen vihkiminen oli. Pekka muistaakseni vihki meidät ja en mä pysty muistamaan muuta kuin sen jännityksen ja kaiken. Ja sitten se, että Matti Karjala, kun se oli niin no, viikset, niin tursotti niin. Ja sitten kuitenkin Hannu teki sillä tavalla, että mä en ihastuisi siihen Matti Karjulaan, vaan sanoi, että kun Matti Karjula suutelee, niin se oli niin kuin siilitarjous takapuolta. No kun ne yritti sitten, meidän pitäisi niin kuin viettää hääyö siellä jossakin huoneessa ja mä en uskaltanut edes puhua hänen kanssaan. No joka tapauksessa siitä kun mä pääsin jotenkin, niin mä karkasin sieltä, koska Hannu oli jo täydessä vauhdissa ja huusi, että hei, tehdään kasaa! No kyllä kai ne nyt oli, suurin osa on ollut siellä Jollaksissa ja tuolla Katajanokalla ja Pihlavedellä ja Syysjärvellä, että se oli yleensä, että koko ajan, jos oltiin jossain, niin jotain sitten esitettiin. Ne niin kuin monet esiintymiset oli just yksityistilaisuuksissa ja tavallaan niin kuin juhlissa. Että tällaisia, niin kuin, missä oikeasti esiinnyttiin tällaiselle yleisölle, joka ei tuntenut meitä, niin niitä tilaisuuksia oli loppujen lopussa aika vähän. Se oli just siellä Huvilakadulla, niin sitten en mä tiedä, syntyikö siellä Rekordsingers, mutta joka tapauksessa niin, ne oli mun avajaiset. Sitten mentiin tuonne, mikä sen ravintolan nimi oli silloin siinä nurkalla. Ja sinne oli eksynyt eräs kulkija, joka oli ajatellut, että onpas siinä nainen, että tuon kun sais. Ja sen miehen matkassa mä oon tänäkin päivänä täällä Hämeenkyrön perukoilla. Että se onnistui niin kuin täysin se projekti ainakin. Ja siihen sitten kans niin kuin loppui tavallaan se mun Rekordsingersissä olo, että no, onks vielä kysytty? No kun ei se koskaan silleen niin kuin alkanut, niin ei se silti koskaan päättynyt. Se legenda niin kuin, että sellaista on joskus tapahtunut, ehkä se sitten rohkaisee ihmisen, mutta eihän kukaan, tai siis harvat tietää.